Tervetuloa. No niin. Tämä on nyt tämän kanavan viimeinen video, koska täältä talosta on muutettu pois. Täällä on melko tyhjää. Ja päätin, että tämä olkoon nyt sitten viimeinen video. Seuraavia asuinpaikkoja en halua kuvata. Eikä mun elämässä oikeastaan ole mitään sen kummallisempaa kuvattavaa. Ja se, minkä takia tämän kanavan alun perin perustin, oli antaa vertaistukea muille sairauden merkeissä. Mutta nyt kun munuainen voi hyvin, ei mulla oikein mitään semmoista kerrottavaa, mikä antaisi jotain uutta jonkun elämään. Eikä tämän munuaisen kanssa ole oikein tapahtunut mitään sen suurempia juttuja. Mutta Ronja on sen sijaan perustanut kanavan, jonka mä voin linkata tähän videon loppuun. Ja hän tekee sinne Sleis-heppasisältöä ja satunnaisesti ehkä jotain muutakin. Se kanava ei ole ihan vielä muovautunut uomiinsa, mutta sinne voi mennä katsomaan, mitä Ronja kertoo. Ja ehkä mäkin saatan näkyä jossakin, en tiedä. Mutta näihin maisemiin. Moikka! SCH-Fatser.